tänään meidän pakko lähteä jouluostoksille. Me ollaan lykätty tätä viimeiseen asti ja tilanne ei ole tästä yhtään parantunut. Meidän kamat on ihan hyvät, mutta me tiedetään, että kaikki ei pidä huolta turvallisuudesta, joten me joudutaan kantaa vähän vastuuta muiden puolesta. Koronavirkusta on nyt tullut tiedustelutietoa, että tuolla kauppakeskuksessa niin pitäisi olla ihan ok aika pyöriä, mutta todennäköisesti meidän kannattaa liikkua muodostelmassa ja me tullaan tarvimaan tähän vähän kättä pidempään. Eli rakennetaan nopeasti pari huomiosauvaa, niin näillä me pystytään pitää sitä jopa 2 metrin etäisyyttä, jos tarvii. Me ollaan vietetty aikaa samassa ilmatilassa, niin mulle sopii se, jos me liikutaan vaan metrin päässä toisistamme. Tiukoissa paikoissa mä pidän kärkeä ja katsotte, että kuka ei pääse kiilaamaan sivusta. Mä haluaisin korostaa, että valtio pitää meistä huolen, mutta se ei pärjää yksin. Meidän täytyy näyttää, miten tämä homma hoidetaan. Me mennään sinne ja me haetaan ne paketit. Kyllä. Joulua ei tulla perumaan. Ei. Tämmöisen vuoksi. Kysyttävää. Ei. Ruvetaan hommiin.